Kiitoksia. Mäkin yritän asettua niin, että kuuluu vaan, ei liian kovaa kuulu. Kuulko nyt sopivasti? Joo, mä oon tosiaan Mia Tapiola ja oon tuolta Kymenlaaksosta kotoisin. Ja olen oikein iloinen, kun täällä on paljon kymenlaaksolaisia kasvoja. Pirjo sieltä vilkuttelee. Oon lastenpsykiatrian ylilääkärinä siellä Kareassa. Ja sitten nyt lokakuussa tulin tähän erityisen palvelujen toimintaan Lapeen mukaan, että vähän semmoisella kiireellä ja yrittänyt päästä kärryille, missä tässä mennään, mutta hienoa asiaa ollaan viemässä eteenpäin. Ja nyt tähän matalan kynnyksen palveluihin pyydettiin, että tulisi jotenkin tätä vertikaalista integraatiota, eli sitä erityisen tason ja matalan kynnyksen palveluiden yhteensovittamista pohtimaan, mitä tuolla meidän työpajoissa sitten erityistasolla on tuotu esiin. Ja tietysti se, että mä oon vähän kesken kaiken mukaan tullut ja yritän nyt sitten yhteen vetää sitä, missä siellä mennään. Ja varmaan jotakin sellaista, mikä nyt ei vielä ole ihan jäsentynyttäkään, niin toivon, että keskustelua tulee siitä. Mut lähtökohtahan meillä tietysti on näissä erityisen tason palveluissa ollut tämä, että 10% kuntalaisista kerryttää suuren osan, eli 80% sosiaali- ja terveydenhuollon kustannuksista. Ja nämä 10% tarvitsee 4 kunnan palvelukokonaisuutta, muu väestö vain 1. Eli tämä on sitä meidän rahaa syövää populaa, ja erityisesti kustannukset tulee tuolta vanhus-, vammaispalvelut, lastensuojelu, päihde, mielenterveysasiakkaat ja kalliit somaattiset sairaudet. Ja sitten tällaista, tämä ei ole nyt ihan tämmöistä noin tietoa, että lapsi, joka on lasten psykiatrisessa hoidossa, maksaa noin 8000 euroa vuodessa. Siinä ei ole vielä ostoterapioita, ei tukitoimia, muita, ei lääkehoitoja. Sitten jos lastensuojelullinen tuki tulee mukaan, niin sitten se on 30 000 euroa vuodessa. Ja sitten jos ajatellaan, että on sijoitettu kodin ulkopuolelle, niin puhutaan sadoista tuhansista euroista, useista 300 000. Joku tämmöinen vaikeampi tilanne. Eli puhutaan myös rahasta. Ja sitten jos katsotaan niin, että miten tämä jatkumo etenee, niin jos ollaan lastenpsykiatrian, nuorisopsykiatrian, lastensuojelun asiakkuudessa, niin hyvin todennäköistä, että sitten jatketaan myös ikään kuin tuolla kalliilla puolella sitten aikuispsykiatrian päivystyksen suurkäyttäjinä ja sukupolvien ketju jatkuu. Että tällehän meidän pitäisi jotakin tehdä, että tämä on oikeastaan se, mistä lähtökohdista minä toivon, että sitten siellä matalalla kynnyksellä näitä ketjuja katkotaan. Ja sitten kun olen lastenpsykiatri, niin mä aina tykkään tätä mielenterveyttä tuoda esiin sitten myös jollakin tapaa. Ja totuus on, että 12% suomalaisista lapsista tarvii perustason tai hoidon suuntaa tuolla mielenterveyden puolella, ja erikoissairaanhoidon tarvetta on 9%. Mutta käytännössä niin uusi lähete tulee vain 1%, ja 2-3% sitten on hoidossa tuolla erikoissairaanhoidon puolella. Eli jotenkin mitä tässä keskusteluissa kuulin, niin totuushan on, että paljon mielenterveykset pulmasta kärsiviä lapsia on muualla hoidossa kuin sitten siellä erikoissairaanhoidossa. Ja tosiaan näinkin, että 50% aikuisten mielenterveyshäiriöistä alkaa aina 14 vuoden ikää ja 75% ennen 24 vuoden ikää, eli nuorena aikuisena. Ja tämä sitten, mitä me voidaan tehdä, kun me tiedetään nämä, että psyykkisten häiriöiden taustatekijät on siellä arjessa, että vaikkakin siellä on tietenkin geneettisiä tekijöitä, niin suurelta osin se, kuka sairastuu, määräytyy sieltä ympäristön vaikutusten kautta. Eli lapsen sairastumisessa ja oireiden voimakkuudessa on aikuisten toiminnalla suuri merkitys, vanhemmat, koti ja koulu. Ja tosiaan meidän tehtävänä aikuisina olisi sitä lapsen stressin määrää, vuorovaikutushäiriöiden
haasteita, vanhemmuuden ongelmia, vanhempien päihteet, riitaisat avioerot ja traumakokemukset, mitä täältä tuli jo näiden maahanmuuttajaperheidenkin keskusteluissa esiin, väkivallan kokemukset, niin nämä on meidän tehtäviä tätä ehkäistä, ja se on mitä suuremmassa määrin siellä lapsen arjessa näkyvää. Eli tämä tietenkin, mihin me nyt sitten tähdätään, edistetään ja ylläpidetään väestön hyvinvointia ja terveyttä, saadaan yhdenvertaisia ja kustannusvaikuttavia, tuottavuudeltaan hyviä palveluja kattaen koko maa. Ja meidän tavoite on siis yhdistää sosiaali- ja terveyspalvelut tekemään tätä työtä. Ja tämä, että nyt erityispalveluja ja perustason palveluja pitäisi yhdistää niin, että tämä matalan kynnyksen palvelut vahvistuu. Ja miten me se sitten tehdään? Tämä on ehkä mitä itse ajattelen isona pulmana, että meidän asiakasperheiden tiedot hajaantuu laajalle eri palveluntuottajien kirjauksiin ja sieltä sitten muodostaa kokonaiskuvaa sillä hetkellä siitä perheestä, kuka sun asiakkaaksi tulee, niin se on hankalaa. Ja parasta tietysti tämmöisille perheille, joita ajatellaan, että heillä on usealla alueella, mitä tuossa mainitsin ongelmaa, niin olisi selkein, että heillä olisi yhden palvelupisteen paikka, jossa olisi mahdollisuus tuohon edellä mainittuun moniammatilliseen yksilölliseen palveluohjaukseen. Ja niin, että siinä huomioitaisi tosiaan se perheen kokonaisuus. Sekä psyykkinen, fyysinen että sosiaalinen ja myös sosiaalinen toimintakyky. Ja tässä työssä myös sitten, että meillä on tavoitteena, että ehkäistään sitten näitä tosiaan ikään kuin suurkäyttäjäksi ajautuvia, jotka kulkee päivystyspisteestä toiseen. Ja se, että meidän on, mä ajattelen, että mitä ollaan nyt tekemässä, tämä perhekeskusideologia, niin sehän on juuri tätä, että tehdään lasten ja nuorten perheiden kohdalle semmoista ikään kuin elämänkaarimallin mukaista toimintaa. Sitten pitäisi tietysti olla työikäisille omanlaisensa ja ikäihmisille omanlainen. Se, mitä se siihen elämänvaiheeseen kuuluu, niin se on järkevä tuoda siihen perheen lähelle. Ja tästä olikin jo kehittyneempi kuva esillä, niin mä hyppään tuon äkkiä yli. Ja tuolla meidän erityistason palveluissa on puhuttu paljon tämmöisestä ihan tuolta erikoissairaanhoidosta, jalkautuvasta lastenlääkäritoiminnasta, mitä on ollut tuolla TYKSin puolella. Ja toisaalta sitten tämmöinen ihan perhetyöllä saatu nopea apu neuvoloihin, neuvoloiden kautta, mitä myös tuossa aamulla puhuttiin, ja tämä, että tärkeää tosiaan kouluissa saada identifioiduksi riskit ja tunnistaa tarpeet, ja niihin saadaan apu nopeasti. Ja tietysti tämä on se arkipäivä, että meillä siellä lapsia, joilla on ADHD, niin tämä on 5% ja Asperger ja autismin kirjoa 1%, he käyvät koulua, ovat siellä arjen palveluissa ja heidän auttamisensa tietenkin voi olla ehkä järkevääkin toteuttaa myös siellä koulun arjessa osittain. Ja myös tämmöisiä on ollut kesällä puheissa tosiaan ihan tätä jalkautuvaa lapsi- ja perhetyötä, mikä tapahtuu perheen omassa arkiympäristössä, työparityöskentelyä. Ja tarvittaessa otetaan lisää osaamista erityisen tason palveluista. Ja kiva, kun täällä tuli esiin näitä järjestöjen tuomia tuki ikään kuin, että halutaan tulla mukaan tähän valtakunnalliseen yhteiseen työhön, niin jotenkin uskallus myös hyödyntää heidän
apua, niin se on tärkeää, että he itse ajattelevat, että voivat olla tukena jotenkin ihan näinkin pitkälle, että lasten ja nuorisopsykiatria ja vaativan lastensuojelun integraation käytäntöön saattamisessa tai palveluketjujen kuntoon laittamisessa. No mä tämmöisen kerrostalokuvan tähän laitoin, kun ajattelin näin, että tästä kuljetaan nyt sitten hissillä matalasta korkeaan, niin mä toivoisin, että joka tapauksessa ollaan nyt kerroksessa missä tahansa, niin muistettaisiin jotenkin se, että tehtäisiin semmoinen selkeä kuvaus sen hetkisestä perheen tilanteesta hyödyntäen varhaiskasvatuksen, mitä mä tiedän, että neuvolatyö parhaimmillaan tekee, sosiaalitoimen, tätä ei vielä tehdä, mutta voisiko sitäkin kuljettaa mukana. Ja jos lastensuojeluasioita on meneillään, niin sieltäkin se tieto kirjautuisi, mitä tuossa puhuttiin, niin sinne yhteen yhtenäiseen raporttipohjaan ja vanhemman tuen tarpeet. Ja jotenkin vedettäisiin yhteen, että miltä tämä nyt minulle ammattilaisen silmin näyttää tämä tilanne. Ja vedettäisiin niin, että se perhe pidetään siinä mukana keskustellen. Ja pystytään jonkunlaista apua koko ajan tarjoamaan, että ei niin, että arviota arvion vuoksi ja kiva saada tietoa, vaan myös niin, että se viedään sinne arjen toimintaan. Ja tämä sen tähden, että vain tekemällä se joka kerroksessa työ hyvin, niin voidaan löytää se oikea palvelu helpoimmin. Et mä olen laittanut tänne sitten tämmöisen flyykelin, että jossakin kohti se taakka näyttää jo siellä matalalla peruspohjakerroksessa niin vaikealta, että on paras pyytää nosturi paikalle, eli mennä suoraan sinne vaativiin palveluihin. Et meidän on turha lähteä siinä kohtaa tekemään semmoista, mikä ei näytä hyödylliseltä. Ja tämmöisiä, näitä en rupea kaikkia läpi käymään, mutta jotenkin olen yrittänyt hahmottaa, että minkä suuntaisista pulmista voi milloinkin olla kysymys ja missä olisi autettavissa. Ja nämä lähipalvelut, neuvola, varhaiskasvatus, koulu, kolmas sektori, tämä koskettaa ihan kaikkia, 100% suunnilleen, mä ajattelen näin, että hyvin, hyvin harva, ihan pienet promillet sieltä jää, jotka ei tätä palvelua käytä. Niin jotenkin siellä tärkeää sitten niissä kohti, kun pystytään auttamaan, niin tarjota sitä apua. Esimerkkinä vaikka käytöshäiriö, varhaisen vuorovaikutuksen tukeminen nähdään tärkeänä ennaltaehkäisevänä toimenpiteenä sitten, että käytöshäiriöitä pystytään ehkäisemään tai otetaan vaan näitä erilaisia jo todennettuja vanhemman tuki, vanhemman esimerkiksi vanhemmuusryhmiä käyttöön niin, että niitä hyödynnetään. Ihmeelliset vuodet malli nyt esimerkkinä vaikkapa. Ja sitten on semmoisia käytöksenkin pulmia, joissa ajatellaan, että nyt me tarvitaan jostakin apua. Niin se on tämä 10%. Ja ajattelen, että silloin se voisi olla semmoista jalkautuvaa yhdessä tekemistä työparia, mennä kotiin. Ja mä ajattelen, että siitä on hyviä esimerkkejä ihan tuolta omasta kotikonnuilta. Eli tämmöinen kotisairaalamuotoinen työ tai sillä tavoin, että siihen otetaan työparia päivähoidosta tai otetaan niin, että se oikeasti se sinne arkeen asti viedään se apu. Sitten kun ollaan käytöshäiriössä, jossa kyseessä on sitten jo ihan on tosiaan oikein hankalia oireita, vaikkapa varastelut, tulipalojen sytyttelyt ynnä muut, niin kyllä mä ajattelen, että tämä 1%, niin heitä sitten autetaan vaativan tason palveluissa. Vaikkakin niin, että tämäkin, tämä 1% on edelleen tuon neuvolan tai koulun tai kaiken muunkin palvelujen piirissä. Ei he sieltä mihinkään häviä. Mutta näistä mä en käynyt näitä läpi, mutta olen hahmotellut
hahmotellut eri tilanteisiin, miten se palvelu voisi tulla. Ja tämän lisäksi me tarvitaan sitten myös maakuntien välisiä, että ei niin, että me kunnat yhdistytään maakuntaan, mutta maakuntien välisiä yhteistyön integraation tarpeita juuri semmoisissa tilanteissa, joissa kyseessä on vähän harvemmin eteen tuleva pulma, niin että se osaaminenkaan ei voi olla ihan niin hyvin kaikilla hallussa. Silloin me tarvitaan apua sieltä vaikkapa yliopistollisesta sairaalasta tai lastensuojelun erityisosaamista OT-keskukselta. Ja oikeastaan näin, mitä nyt mietin, että perheet, tässä oli aamupäivällä jo kysymyskin siitä, että mitä sitten, kun tarvitaan semmoista pidempiaikaista tukea rinnalla kulkemista. Et tällä hetkellä pulmana on nähty se, että tuki katkeilee, kun määräaika päättyy, meidän rahapussi on nyt käytetty, niin silloin ei jatkukaan sellainen palvelu, joka ehkä olisi siinä kohti voinut vielä tuoda jotain perheelle. Niin tämän integraation jatkumoa me tarvitaan lupa sille, että me tehdään pidempään jatkuvaa työtä. Ja kuka sen luvan sitten antaa ja missä sitä saadaan tehdä, niin siinä ollaan isoissa kysymyksissä. Mutta tämä oli tuolta erityistason palvelujen näkemyksen mukaan, että se jatkumo olisi siellä perustason työnä, koska siellähän se perheen arki noin 100% kuitenkin kulkee. Mutta jotta tämä onnistuu, niin tietysti pitää olla mahdollisuus tukeutua sitten konsultaatioihin ja niin, että työnohjaus on hyvää ja mahdollisuus saada sitten ehkä resurssia siihen, että siihen on aikaa myös. Ja tämänkin halusin nyt nostaa, että meillä on kodin ulkopuolelle sijoitettuna 18 000 lasta tai vuonna 2014 ja huostaanotettuja on ollut tuommoinen yli 10 000, että myös heidän kohdallaan niin mietittävät, mitä tarkoittaa semmoinen hyvä integratiivinen lähestymistapa. Sen pitää olla yhtä aikaa terapeuttista, kasvatuksellista, hoidollista. Ja mitä se sitten edellyttää siltä, että miten sitä johdetaan. Tällä hetkellä laitospaikoista 84% on yksityisten tuottamia. Ja valvonta tietenkin olisi aika olennainen ja tärkeä asia saada maakunnalliseksi. Ja sujuvaa yhteistyötä tarvittaisiin heille, että tämä psykiatrian mielenterveystyön ja toimivien yhteyksien kouluun, niin tämä on semmoinen, mihin pitäisi pystyä panostamaan enemmän. No nyt mä oon tehnyt tämmöisen laivan miehistöineen, jonka tavoitteena on oman elämän hallinta. Eli täällä tämä perhe ohjaa omaa laivaansa. Heillä on kurssi valittuna. Ja mä ajattelen, että se on varmaan se meidän jokaisen ihmisen toive, että me jollakin tapaa ollaan itse, hallitaan mitä tulee ja tapahtuu. Kannetaan vastuuta siitä omasta perheestä. Ja niitä apujoukkoja haalitaan silloin jotenkin sen oman tilanteen mukaan, mitä kulloinkin tarvitaan. Ja nykyään sitten tietenkin on apuna jo nettipalvelut ja puhelinkonsultaatiot. Ja mä oon tänne nyt sitten ajatellut, että tämmöinen erityistason palvelu olisi tämmöistä satama- tai majakkatyylistä palvelua. Eli se sieltä sitten saadaan tarvittaessa apuun. Ja tämä liikkuva luotsi olisi se, joka sen sieltä sitten tuo. Eli sen voi kutsua kaikilta tasoilta apuun, että ikään kuin tämä moniammatillinen arviointi niin ei katso paikkaa ja aikaa. Luotsinhan voi kutsua silloin, kun hätä on. Ja tämä turvasatama olisi nyt tämmöinen maakunnallinen perhekeskus, joka voi sijaita fyysisesti monessa paikassa, mutta tavoitteena olisi sitten kuitenkin tämmöinen
jollakin tapaa erikoissairaanhoidon, lastensuojelun, vammaispalveluiden ja muiden erityisryhmien palveluiden tiivis yhteys. Ja täältä tosiaan voidaan sitten tarvittaessa kutsua osaajia apuun. Ja sitten tämmöinen viidelle osaamis- ja tukikeskusalueelle, nykyiselle ERVA-alueelle keskittyvä ohjauskeskus Majakka olisi se, joka meille sitten jakaisi ikään kuin tietoa, kehittäisi sellaisia arviointimallia, jotka on vertaisarvioita ja vaikuttavia, että vaikuttavuuden näkökulma pitäisi pitää koko ajan mukana. Ja ajatus olisi myös niin, että myös tältä tasolta pystyttäisiin sitten liikkumaan tuonne, mä ajattelen, että ehkä enemmän siihen erityistasolle, jonka velvollisuus olisi sitten liikkua enimmäkseen sinne matalan kynnyksen tasolle, että olisi se semmoinen tiedolla johtava, mutta joidenkin hyvin harvinaisten hankalimpien tilanteiden kohdalla, niin sitten palvelisi myös sitten ihan hoitavana ja tukea antavana ihan fyysisenä yksikkönä. Eli näin. Eli tosiaan nämä kaikki on mun mielessä jollakin tapaa samalla viivalla, kun me pystytään tätä jalkautuvaa työtä käyttämään tukena. Ja saadaan jotenkin jouhevasti liikkumaan erityistasolta tieto myös alaspäin ja perustasolta kulkemaan ylöspäin. Kaikki se olennainen, mitä se perhe sen laivan kuljettamiseksi tarvitsee. Ja eihän tämä nyt sitten niin yksinkertaista ole, että meidän integraation pitää tapahtua sitten tietenkin jotenkin monella tasolla ja moneen suuntaan. Yhtä aikaa pitää pystyä näkemään sieltä jotenkin yliopistosairaalatasoltakin sinne koululle niissä harvinaisissa tilanteissa, joissa ollaan, ja miten se koulun arki saadaan sujumaan. Ja jotta sitten asioita saadaan vietyä eteenpäin, niin myös palveluketjut ja kokonaisuudet, niin ne jollakin tapaa olisi tärkeää, että ne hahmoteltaisiin tuolta niin, että ne ei olisi jokaisen maakunnan taas uudelleen mietittävä, vaan se olisi juuri jotenkin, mä ajattelen näiden kahden tulevan vuoden aikana, niin hahmotellaan, että mitä se voisi olla niin, että se olisi koko Suomen kattava kansallista toimintaa. Ja tietysti tämä, että miten se sitten voi olla, että jos näitä hankalimpia tilanteita tulee, niin aina miettii, että miten se yksittäinen perhe sitten hahmottuu aina sinne ihan ylemmille tasoille asti, niin kyllä mä ajattelen, että meidän nykyteknologia kyllä tarjoaa videoneuvottelumahdollisuudet tai on mahdollisuus tehdä myös videokonsultaatioita tai ihan puhelimella. Ja tärkeää tämä, että otettaisiin, tässä on puhuttu perheestä ja tosiaan aikuisen tuen tarpeista, niin myös se, että aikuinen ja aikuisen hoitotaho voidaan ottaa mukaan. Me ollaan puhuttu tämmöisestä omatyöntekijästä, joka kulkisi prosessin aikana mukana ja siirtäisi sitä tietoa paperilla kulkevan tiedon lisäksi. Ja tosiaan tuolta Tampereelta tämmöinen hybridimalli, jossa sitten työryhmä ja perhe yhdessä määrittää ongelman ja lähtee, jossa on tavoitteena kuulla kaikkien näkemykset, perhettä kunnioittaa ja muodostaa yhtenäinen hoidon ja tuen näkemys ja sitten nimetä myös, ketkä ihmiset on vastuussa sen hoidon toteuttamisesta. Et nythän meillä on kyllä hyviä olemassa olevia hoitoketjuja, ADHD esimerkkinä tai syömishäiriöisen lapsen hoitoketju, mutta me tarvittaisiin lisää semmoista ketjuuntumista selkeyttämään meidän omia ajatuksia, että missä minkäkin tyyppistä tietoa pitää olla ja
jotenkin niihin palata sitten. Mä ajattelin, että ADHD:sta tuolla olikin, että se tietyllä tapaa on kyllä semmoista matalalla kynnyksellä perustason palveluiden piirissä hoituvaa suurelta osin. Ja tähän olen törmännyt sitten tuolla erikoissairaanhoidon puolella, että psykologin tutkimustulos voi olla, että se ei saada sinne perheen arkeen tueksi, eikä saa koulun tietoon ja käyttöön. Et siinä jokaisen työntekijän pitäisi nähdä vaivaa, että saadaan ne oikeat ihmiset paikalle, jotka sitä sit toteuttaa sen lapsen tuen tarpeet, saadaan näkyviin ja tuetuiksi. Ja tosiaan aina mietittävä, että kenen näkökulmasta mikäkin ongelma on, minkäkin näköinen. Et jotenkin monesti törmää siihen, että lapsen häiriökäytös voi olla koululla äidille yllätys. Et jotenkin sen pitää pystyä kuitenkin avoimesti luottavaisesti keskustelemaan tästä ja niin, että hoitosuhteita yritettäisiin säilyttää. Ja täällä on nyt tämä perhe, jolle jatkuu sitten koko ajan neuvolan, varhaiskasvatuksen, koulun tuki. Ja sen lisäksi sinne tarvittaessa tulee tämmöinen monitoimijainen arvioinnin malli, kun ajatellaan, että tilanne sitä vaatii. Käynnistetään tukiprosessi ja saadaan sinne sovittu henkilö, joka tietää ja tukee. On lähitukena, esimerkiksi perhetyö. Saadetaan tarvita lastensuojeluprosessia. Sitten tarvitaan psykiatrista esimerkiksi osastojakso joskus tai jonkunlainen kotisairaalamuotoinen jakso. Tarvitaan aikuisen omia psykiatrisen hoidon palveluja, sosiaalista tukea, taloudellista tukea. Ja sitten voidaan tarvita näitä osaamis- ja tukikeskuksen palveluja ja yhteistyötä sitten tänne näihin vaativimpiin palvelujen yksiköihin, joista sitten on mahdollisuus saada konsultoiden apua. Ja tämä oli tämmöinen integratiivisen työskentelyn perusmalli, joka lähtökohtaisesti lähti tuolta enemmän perhekuntoutuksesta, mutta mä ajattelen, että sopii aika moneen. Ja tosiaan tuolla on vielä yhdeltä kantilta tämä koti tai sijaishuolto ja sen ympärille rakentuvat nämä kaikki palvelut. Ja ihan loppuun vielä, että jotenkin nämä tietyt perheet, jotka tarvitsevat sitten enemmän tukea ja apua, niin se sellainen verkoston kokoaminen siihen ympärille, niin se on, mä ajattelen, että sillä tavoin pystytään parhaiten heitä auttamaan. Miettimään yhdessä, mikä on sen hetkinen lähikehityksen vyöhyke, mitä voidaan saavuttaa. Tehdään yhteinen suunnitelma. Esimerkkinä voi olla, että vanhempi, jos ei jaksa hoitaa omia perusasioita, niin lapsen terapiakaan ei tuota tulosta. Eli jotta voidaan saada terapia tuottamaan, niin vanhemmalla pitää saada omat tukikäynnit ja vanhemman oman hoitoon ohjaus ja niin edelleen. Että pitää miettiä niin pitkälle, että ei lähdetä tavoittelemaan sellaista, mikä ei siinä hetkessä muuta kuin uuvuta vanhempaa. Eli tässä tämä kirkkovene kulkee, jolloin täällä ei kovin moni, jos ajattelee, että tuolta lähtisi sooloilemaan, niin ei kuljeta oikeaan suuntaan. Eli tavoitteenahan tässä olisi jollakin tapaa saada yksi yhteinen suunnitelma ja yksi yhteinen suunta ja miettiä, että meillä on tämä yksi yhteinen lapsiperhe, jonka palveluja suunnitellaan. Kiitoksia. Kiitos. Ja sitten me otetaan varmaankin kysymyksiä ja kommentteja molemmille teille.
siellä. Joo, kiitos. Kauhean hyvältä kuulostaa ja mietin jo etukäteen sitä, että silloin kun tämä toteutuu, niin Suomessahan on nyt jo tämä kanta.fi-palvelu, mistä voisi tulla niin kuin kansalaisen Vilma, mikäli tarvittaessa sinne sitten voisi laittaa niitä sopia, mitä tietoja siellä sitten on, ja sitten voisi itse omilla kommenteillaan korjata, mikäli niin kuin tälläkin hetkellä on vanhemmilla mahdollisuus, jos sinne tulee virheellistä tietoa, niin korjata. Mutta mä ottaisin tämän sen siihen lisäksi kyllä, joo. Tosiaan se, että kantapalvelut on jo aika hyvässä mallissa ja lähtee käyttöön lapsiperheetkin sieltä pikkuhiljaa alkavat nähdä omien lapsensa tilanteita, mutta jatkossa tulee sitten vielä nämä sosiaalipalvelut siirtymään myös semmoisen näkyväksi työksi. Anteeksi. Kansa-niminen, eikö ollut? Sanokaa. Kansa. Kanta ja kansa. Sama, okei, joo. Ja tosiaan vielä sieltä sit puuttuu se koulu ja varhaiskasvatus. Ja se, mikä minusta puuttuu, on semmoinen koko perheen tilanteesta tehty yhteinen kuvaus, että missä se voisi kulkea. Sitten vielä kommentteja tai kysymyksiä. Ja jos ei nyt ihan näihin kahteen liity, niin varmaan tähän astikin. Eiköhän täältä löydy vastaaja. Tuolla ihan tässä. Taas kiitos, erinomaisia esityksiä molemmat. Ehkä tätä samaa symboliikkaa käyttäen, tämä venesymboliikkaa käyttäen, niin voisi tuoda tämmöisen toisen perspektiivin tähän tämän vertikaalisuuden lisäksi, eli katsoo myös sitä, että mitä se perhe hinaa sen veneen perässä, sitä jäävuorta siellä, että traumojen ja ongelmien ylisukupolvistuminen tulisi myös huomioon. Hyvä, lisätään se sinne. Joo, kiitos. Mä en tiedä, onko se nyt suoraan tähän liittyvä kommentti, tässä vaan tämmöistä itsekseen ajattelua nyt tämän mahdollisen hanketoteutuksenkin nöyränä sen edessä sitten, jos hanke tulee rahoitusta saamaan tuolla esimerkiksi Päijät-Hämeessä, niin mietin vaan, että tuommoista hyvää tuosta monitoimijasta palvelutarpeen arvioinnista se, että meidän systeemi tulee kauhean raskaaksi, jos meidän aina pitää jokaiseen arviointiin koota kauhean joukko ihmisiä, että silloin niin kuin, että jotenkin ehkä vähän hyvä tuoda sitä tähän keskusteluun vielä enemmän nyt sitä realismia myös, mitä se meidän palvelutarjonta ja tuotanto, palvelutuotannosta kuitenkin puhutaan, vaikka sitä täällä kritisoitiinkin, niin kyllähän se on niin kuin palvelutuotanto, että mihinkä se pystyy taipumaan ihan niin kuin henkilöstömäärän osalta ja toimintatapojen osalta. Että ok, ei aina tarvita sitä monitoimijasta palvelutarpeen arviointia. Sitten mä aloin miettimään sitä, että tästä varmaan joku on miettinyt sitä sitten enemmän, että mitä se perhekeskustasolla sitten voisi olla semmoinen, mitä tuen tarpeen arviointi, ja se sitten on se matalan kynnyksen tuen tarpeen arviointi, jossa ainakin mun ajatuksen mukaan sitten, jos me saadaan perhekeskusmallia maakunnallisesti kehitettyä, niin osa perheen tuen tarpeesta ohjautuukin sinne kolmannen sektorin puolelle, eikä tule ollenkaan sinne palvelujen piiriin. Mutta se tarvitsee myös jonkun toimijan siihen, joka niin kuin yhdessä perheen kanssa miettii ja jäsentää heidän tilannetta. Että ok, no teidän tilanne voisikin olla se, että te hyötyy sitten enemmän, jos teidän Pekka pääsisi harrastukseen ja johonkin harrastukseen, että vanhemmat löytäisi ystäviä. Ja niin kuin, jotenkin tässä menee niin, niin kauhean monenlaisia arvioinnin tasoja päällekkäin. Ja ok, aina ei tarvita monitoimijoista arviointia, mutta sitten taas mä ajattelin, että kyllä siinä niin matalan kynnyksen arvioinnissa niin on hyvä olla hyvin erilaista ja monipuolista asiantuntemusta, että sitä lasten ja perhettä osataan tukea. En tiedä, oliko tämä kysymys vai kommentti vai yleistä pohdintaa. Haluatko Arja pohtia siihen vai kumpi pohtii? Mä voin hiukan pohtia sitä.
Olemme pohtineet, sanotaanko näin, mutta mä vähän avaan sitä vielä lisää tavallaan. Eli toimissa oikeastaan Hannella oli kalvoissa myös se toimintakäytännöt ja ne sopimuskäytännöt niin kuin järjestöjen seurakuntien kanssa. Eli sehän tulee yhdeksi tavoitteeksi. Ja kun ajatellaan perhekeskustoimintamallia, siinähän on yksi kantava elementti on järjestöjen ja seurakuntien toiminta ja myös palvelut. Sekä että siellä on vapaaehtoistoiminta ja sitten siellä on niitä palveluita. Eli tavallaan se tavallaan, että mä luulen, että siinä on osa on sitä, että neuvolan esimerkiksi perusteessa tehtävähän on tavallaan niin kuin myös samalla, kun on terveyden edistäminen vahvana, niin siellä on myös sen tuen ja avun tarpeen niin kuin huomioiminen siinä kohdassa. Ja silloin se voi olla, että kun ollaan tämmöisessä yhdeksi niin kuin esimerkiksi palvelukokonaisuudeksi organisoituneena, eli perhekeskukseksi, niin silloin tavallaan siinä on niin kuin tavallaan sitä, että mä sanoisin, niin kuin tietyllä tavalla paljon palvelutarjotin on laajempi silloin. Ja silloin se varmaan menee sitä kautta, jota on, niin kuin on käytössäkin mun mielestä, että tavallaan että ohjataan sitten, että okei, se löytyy esimerkiksi Marttaliiton näiltä, niin että kun teillä on selkeästi tarve esimerkiksi, että te tarvitte vähän tukea siihen, että kuinka mä rupean laittamaan vauvalle ruokaa tai jotain muuta. Ja sitten se, että ja aivan sitten tämä niin kuin näiden, mutta niin kuin ihan selkeästi palveluihin myös. Mutta siinä tarvitaan silloin tavallaan sitä koordinaatiota ja sitten vielä ne sopimuskäytännöt ja sitten nämä, niin kun, että on sovittu, että tavallaan, että meidän niin kun esimerkiksi tämä maakunta käyttää näiden ja näiden järjestöjen palveluita ja me ollaan ostettu tämä määrä palveluita. Että tämmöinen niin kun, ehkä, eli tavallaan se on, sitä työtä yritetään viedä eteenpäin myös kanssa. Että tavallaan, että se ei ole aina välttämättä, että se tulee julkisen, niin kuin, julkiselta puolelta se palvelu. Vähän tuossa, niin kuin mä katsoin, että Mian dioissa nytkin jo oli jo ihan selvästi, että esimerkiksi lastensuojelun niin kuin laitokset, niin niistä on iso osa tällä hetkellä ei-julkisia palveluita. Eli ne on yksityisiä niin kuin palveluita, joita käytetään, joista ostetaan se tavallaan se palvelu niille lapsille. Mutta sitten siellä on tietysti myös sekin, että siellä on esimerkiksi näissä käytännöissä, niin ainahan ei ole niin, että siinä siirtyy vielä raha välissä. Esimerkiksi tällä hetkelläkin kuntien ja sitten järjestöjen välillä, mutta siellä on selkeästi kuitenkin sopimukset välissä. Se, että tavallaan että siitä saadaan sitten myös pitkäjänteistä siitä työstä. Mutta nämä on vaan tämmöisiä niin kuin ehkä askelluksia siihen suuntaan ja mä ajattelin, että se on myös semmoista, mitä meidän pitää auki kirjoittaa vielä seuraavan kahden vuoden aikana ja koota myös niitä hyviä käytäntöjä. Hei vaan, Peltarin Titta Pirkanmaalta. Kiitos hyvistä esityksistä. Voin olla jo vähän väsynyt, mutta tämmöinen kysymys tuli mieleen, että onko sitä määritelty, että millä tasolla tehdään palvelutarpeen arviointi, mikä alkaa lastensuojelun ilmoituksella? Ja pohjustan tätä sillä, että me esimerkiksi Tampereella tehdään ne lapsiperheiden sosiaalityössä irrallaan siis sieltä lastensuojelupalveluista. Ja meillä se on ajatuksena linkittynyt siis perhekeskustoimintamalliin, että jos sen perusteella arvioidaan, että tarvitsee lastensuojelupalvelu, niin sitten siirtyy sinne erityistason palveluihin. Mutta onko se näin ajateltu valtakunnallistikin vai onko tämä vielä mietinnässä? Nähän tuolla nyökyttelyä, eikö se näin ole, vai? Joo, käytännössä sosiaalihuoltolain mukaiset palvelut on ajatuksena, että se on osa perhekeskustoimintamallia. Eli kyllä se näin sitten menee siinä kohdassa. Mutta sitten myös sekin, että kun se rakennetaan sitten niin kuin tavallaan niin, että kuitenkin tavallaan, että asiakas ei joudu lähteä taas alusta tavallaan sitä asiaa sitten, kun hän siirtyy sitten eteenpäin, tavallaan se hänen palvelu. Mutta hän tarvitsee enemmän siinä vaiheessa tukea. Niin silloin tavallaan se on ehkä se justiin tavallaan se kysymys, mitä minusta tuntuu, että tuossa edellisessä esityksessäkin pohdittiin, että miten nämä niin kuin integroidaan nyt sitten yhteen, on se iso kysymys myös kyllä. Sun ei kuulu tuonne
Niin, siis sitä kommentoi, että se on varmasti ihan hyvä ratkaisu, koska silloin se monialainen niin kuin yhteistyö on helpompaa ja se yhteinen tuen tarpeen arviointi, kun ne muut toimijat on siinä tutumpia. Mutta tämän vaan halusin tarkentaa tämän äsken tämän kysymyksen, koska puhutaan välillä niin kuin eri tavallakin ja lastensuojelutarpeen selvityksestä ja muusta vielä rinnan. Joo, mä olisin vielä halunnut opiskeluhuollon osalta ehkä tätä monialaista arviointia vähän avata. Ensinnäkin se, että mun mielestä on hyvä pitää nyt mielessä se, että siellä perustasolla tapahtuu paljon monialaista arviointia, mikä mun mielestä monta kertaa unohtuu niin kuin keskustelussa. Totta kai siellä perustasolla tehdään paljon semmoista niin kuin kahdenkeskistä työtä sen asiakkaan kanssa, mutta että mä ajattelen, että varmaan suurimmassa osassa, ennen kuin siirrytään sinne erityistasolle, niin on jotakin monialaista jo siellä perustasolla. No ehkä jossain somaattisessa tehdään suoraan lähete, mutta että esimerkiksi jos mä ajattelen koulua, niin että jos siellä tulee esimerkiksi semmoinen, että vaikka lastensuojelu, ilmoitus tehdään, niin väittäisin, että niistä kaikissa on tehty jotain monialaista arviota jo ennen. Ja opiskeluhuollossahan meillä on nyt siellä oppilas- ja opiskelijahuoltolaissa hyvin tarkkaan säädetty, miten tehdään monialaista arviointia. Meidän pitää niin kuin nämä kaikki kuljettaa tässä mukana, kun me suunnitellaan tätä. Että siellä on ihan tarkka muoto ja tapa ja lupakäytännöt ja kaikki. Ja ne kyllä istuu ihan hyvin tähän ja samat arvot voidaan tietenkin kuljettaa sinne mukana. Totta kai asiakaslähtöisyys ja tämmöinen osallisuus ja kaikki muu, mutta meidän pitää niin kuin muistaa, että tämä ei niin kuin ratkea jollain yhdellä mallilla. Tai, että meillä on erilaisia palveluja, missä on erilaiset ympäristöt ja erilaista lainsäädäntöä, mutta totta kai nämä toimintaperiaatteet ja nämä tämmöiset varmaan niin kuin on samat kaikissa. Mutta että mä ajattelen, että sitä perustason monialaista arviointia täytyy myös niin kuin kehittää ehkä vähän semmoisena omana kysymyksenä. Ja sama mä ajattelen, että neuvolastakin, että kyllä se vähintään päivähoidon tai varhaiskasvatuksen kanssa on jotain arvioa tehty ennen kuin lähdetään eteenpäin. Ja itse asiassahan ne laajat terveystarkastukset sisältää aina myös sitten sen koulun ja varhaiskasvatuksen arviot. Nehän on jo monialaisia ne laajat terveystarkastukset. Tehdäänkö nyt niin, että pidetään paussi ja